Would you do me a favor? Tekisitkö minulle palveluksen? Would you do something for me? Tekisitkö jotain minulle? Would you join me for a walk? Lähtisitkö kanssani kävelylle? Would you like ice? Haluaisitko jäätä? Would you like some more cake? Haluaisitko lisää kakkua? Would you like to come? Haluaisitko tulla? Would you like to dance with me? Haluaisitko tanssia kanssani? Would you like to go? Haluaisitko mennä? Would you like to wait? Haluatteko odottaa? Would you play with me? Leikkisitkö kanssani? Would you please try again later? Voisitko yrittää myöhemmin uudelleen? Hei kiitos.